hoitaa sen asian hyvin ja selvästi viihty tässä tehtävässä. Rytmi ja tasapaino 8, etujalantekniikka 775, takajalantekniikka 8, selän toiminta, johon oli hyvin notkea, elastinen 8,5, reaktio 8, onnistus 8, halukkuus eteenpäin pyrkimys 8,5, varovaisuus 7,75 ja kapasiteetti, mikä näytä 3-vuotiaalta myöskin tähän arvioidaan, niin 8. Eli varmasti tulee olemaan hyvä estehevonen tulevaisuudessa. Askelajipuolella voi sanoa, että sillä on iso ero sitten 2-vuotiaiden ja 3-vuotiaiden tasapaino ja kehonhallinnan välillä. Tämän hevosen paras osahan on sen vahva takaosa, pyrkivä hyvä takaosa, mikä näkyy kaikissa liikkeissä. Se mikä sitten on vielä vähän keskeneräistä on tämä lapojen liikkuvuus ja kouluhevosella haluaisin nähdä enemmän taivutusta sydänpäin. Kaikki 3 askelajia on ehdottoman puhtaita. Käynti ja lauka on mun mielestä pikkasen parempia kuin se ravi. Kummastakin annan 7,5. Käyntihän on aika matkaa voittavaa. No, pikkasen liikkumaton selkä, mutta sillä on tämä aktiivinen takaosa, josta mä tykkään. Se on niin kuin puhdas, aika varma käynti, eikä usko, että tästä saa passikäyntiä haulikollakaan. Se on, siitä mä tykkään. Mä luulen, että kun se saa vähän enemmän niin liikkuvuutta, se lihaksi on selkäänsä, niin se on vielä parempi. Ravi on myös aika aktiivista, mutta se saisi ehdottomasti olla niin kuin irtonaisen liikkuvampi, kun lavoittaa ja jaloittaa. Siinä 7,3, eli mekaniikasta tulee 7,43. Sehän on pyrkivä hevonen. Se haluaa liikkua, siitä 8. Tarkkaavaisuus ei ehkä ihan maailman paras tänään, mä annan sitä vaan 7, siis se on mun mielestä semmonen, se pikkasen nautaa meitä. Siitä tulee 7,5. Niin, tää on 7.